Morjesta taas, ja tämän nurmikonleikkurin kanssa mä taas tässä ajattelin vähän ruveta touhuilemaan, että tuo muutos, minkä siihen teen, että tuota perää vähän avansin, että se heinä pääsee pois, niin sehän paransi sitä aika huomattavasti sitä tilannetta, mutta ei se vieläkään ihan täydellinen ole. Ja nythän siinä on vähän sitä ongelmaa, että jos on oikein kova heinä, niin nuo hihnat rupeaa luistamaan. Ajetaan kaikki pienimmällä vaihteella, mitä löytyy, mutta kovilla kierroksilla, niin vauhti on kuitenkin jonkin verran, niin siihen kohtaan mä ajattelin, että täytyisikö tällä kertaa koittaa ruveta touhuilemaan jotain, ja niinpä mä pikkasen sitten ajattelin, että voisiko hihnan välityssuhdetta vähän muuttaa, että saisi pienemmillä kierroksilla ajettua. Ja se pyörisi kuitenkin samaa nopeutta tämä laite, että sellaista ajattelin lähteä vähän tutkimaan ja miettimään, ja täytyypä vissiin vähän suunnitella tarkemmin sellaista asiaa. Olenpas tässä sitten jo vähän valmiiksi Excel-taulukkoon laitellut näitä asioita, millä tätä päästään suunnittelemaan, ja moottorin pyörintänopeuden on löytänyt jostain, että se olisi tuollain 1700 vähän reilu, niin sillä pyörisi se PTO se 540. Ja siitä laiteltu tänne Exceliin muutkin tiedot, eli se kulmasvaihteen välityssuhde, niin se kertoo 3 sen nopeuden, ja hihnapyörien halkaisijat, niin niillä sitten saadaan se rumpu pyörimään se melkein 2300, mikä on ihan valmistajaltakin löytyvä tieto. Nyt sitten tätä, kun pitäisi lähteä muokkailemaan, niin olen sitä aina tehnyt silleen, että mä oon ekaksi ottanut kopion tästä kaavasta ja siirtänyt sen sitten tähän viereen, niin tähän on sitten, kun tekee näitä muutoksia, niin se on sitten helppo vertailla, että mitä tapahtuu. Elikkä olen jo valmiiksi vähän katsellut ylähihnapyörää, että sehän se olisi kaikki järkevintä suurentaa vähän, että saataisiin moottorin kierroksia pienenemään, ja sellainen kun 250 millinen pyörä siihen löytyisi. No, sehän heittää tämän rummun kierrokset sitten aika paljon ylemmäs, mutta sehän se oli tässä tarkoituskin, koska nythän meillä olisi tarkoitus, että koitetaan tiputtaa joku 1200 kierrokseen nämä moottorin kierrokset. Jäi vieläkin vähän kovaksi 2300. No ei siinä nyt ole kuitenkaan kuin reilu 60 kierrosta. Taas 1150 moottorin kierroksiksi, niin sillähän me sitten päästäisiin, että jää jo pikkasen alle. Elikkä toihan olisi aika hyvä, jos tuon ylähihnapyörän 170 millisen saisi vaihdettua tuollaiseen 250 milliseen, niin päästäisiin ajaa aika paljon pienemmillä kierroksilla sitten, että se rumpu pyörisi samaa nopeutta. Siinäpä sitten läksin laskelmien perusteella hommailemaan hihnapyörää, ja hommahan tietysti alkoi siitä, että täältä näin ne kaksi otettiin irti, vanha pyörä, ja sitten tämä aksilahan on tällättiin ihan pyöreä aksila, missä ei ole yhtään mitään kiilauraa, ja sehän tuntui noille hihnapyörien myyjille olevan aika ihmeellinen asia. Sai selitellä aika kovasti, että minkä näköistä tarvii, ja eihän tuollaista oikealla keskireijällä olevaa pyörää sitten löytynyt mistään, että löytyi sellainen, oliko se termi nyt kiinteällä keskiöllä, eli siinä oli joku pikkainen reikä, mutta sorvarillehan se nyt ei ollut mikään temppu sitten sorvata se reikä siitä oikean kokoiseksi, jotta tämä meidän kiristysholkki, eli tämä on tällainen kaksosainen holkki, jossa on kartio tuolla keskellä, ja se puristaa itsensä tuohon hihnapyörään ja sitten täältä sisältä myöskin sinne aksilaan. Ja se on vain sellaisen varassa sitten tässä tuo hihnapyörä kiinni.
No sittenhän tietysti tämä hihnan suojus ei sovi siihen paikalleen tällaisenä, kun tollapiin muutos tehdään, että sille pitää sitten jotain keksiä, että sitä täytyy varmaan vähän sitten muokata että saadaan sekin siihen sopimaan. Nythän sillä on ensimmäiset koeajot ajettu ja sehän toimi vähän niin kuin odotinkin, eli sinne saatiin se yksi pienempi vaihe, millä pääsee ne kovemman heinän paikat lävitse ja sitä kautta toimii hienosti. Kokeilin sitten myöskin, että laskin tuon takaluukun kiinni siihen, missä se oli tehtaalta lähteessään ollutkin, niin kyllähän ne hihnat rupesi siinä heti luistamaan. Eli kyllähän tämä on nimensä mukaisesti sänkimurskain ja tuollain puoleen sääreen ulottuva heinä, niin se on myrkkyä tälle laitteelle. Sitä ei ole sellaiseen suunniteltu, mutta tällaisilla pikkumodauksilla se sitten näkyy onnistuvan. Eli tuollain noin 8 senttiä nostettu tuota takareunaa ylöspäin, niin sillä se sitten saadaan sitä heinääkin nuritte siitä. Ja hihnan suojus meni kokonaan uusiksi, että koeajot ajettiin ilman sitä. Eli nyt täytyy ruveta sitten, kun se kerran toimii, niin suunnittelee ja rakentelee semmoista siihen seuraavaksi. Otetaanpa vielä vähän päivitystä siihen hydrauliikan päivitykseen. Ja silloinhan mä vähän niin kuin oikasin, koska se oli tänne vasemmalle kädelle paljon helpompi laittaa nuo käyttövivut. Mutta kyllä mä sitten huomasin, että aika heikkoahan niitä siitä on käyttää ja kyllä mä sitten vaan totesin, että kyllähän ne saa myöskin tänne oikealle puolelle. Ne vähän taaemmas ja niinpä mä sitten lähtin touhuumaan ja tekee vähän muutoksia siihen ja sitten ehkä se suurin muutos niin tähän työntövarren vipuun, niin mä sain tollasen vivun, mitä mä pystyn tuolta ulkoapäin käyttämään, niin sehän helpottaa sitten työkoneiden kytkentää aika huomattavasti. Ja kyllähän se oikealla kädellä se ainoa oikea tapa on käyttää näitä tällaisia venttiileitä. No samalla siinä touhuttiin, niin nämä pikaliittimethän tuli nyt sitten lopulliseen paikkaansa tuohon. Ne on siinä toiminut ihan hyvästi. Ja sitten vielä sen lisäksi, niin kun nuo letkut nyt vähän muuttu eri tavalla, kun muutettiin toi venttiilipöytä toiselle puolelle, tähän paluuletkuun tuli pituutta, niin sieltä sai sitten tuollaisen paluusuodattimen rakenneltua aika näpsäkästi. Ja siihen sitten laittelin vielä tuollaisen sokeen tulpan, että saa sen vapaan palun siihen sitten laitettua joskus, jos sellaiselle tuntuu tarvetta, niin sillekin on jo valmius sitten olemassa siihen.